Nyt on taas haettu hautomakone varastosta. Tää ruveta uutta sukupolvea tuottamaan. Siinä on siitosmunat keräilys. 120 munaa laittaa sinne. Koetetaan onneamme paljonko saadaan tipuja. Laitetaan töpseli seinään ja katsotaan lähteekö se pyörimään. Pyöriikö se tuo? Katsotaan, rupeaako se lämpöjä nostamaan. Siellä on nyt 21,5. Saa pari päivää käydä siinä tyhjänä ennen kuin uskaltaa munat laittaa. Onhan se noussut lämpö. Pitäisi jokin 37,5 nousta. Sitten olisi tämmönen projekti. Tuo sarana pitäisi irrottaa, kun siitä meni tappi poikki ja laittaa uusi sarana. On pikkusen ruostunut nuo ruuvit. Mä navetaan ovi tänne Lantalaan päin. Tuossa on tommonen portti, ettei kukkat tipu, kun tässä on 1,5 metrin pudotus. Kaatetaanpa niitä hakata irti noita ruuvia. En tiedä millä nuo voi saada irti. Rälläkällä hieman poikki nuo ruuvit. Niin hyvä kantava. Se on niinku hitsattu kiinni. Kato, pyörii. Ensimmäinen. Joo, mahtoi vain olla yksi, joka suostui lähtemään. Tuo pyörii kans.
Selän lähti. Se on oikein laakeroitu. Onko se saman kokoinen? Korkeus on täsmälleen sama. Pari milliä ylempänä tuo laakerin päällinen. Reijät samassa paikoissa. Oisinko niin ilkeä, että laittaisin samat ruuvut takaisin? Eikä niitä tarvitse ikinä enää irrottaa. Nyt on. Kukka ei huomaakaan, että on jotakin muuttunut. Saa nähdä, kuka siihen jaksaa oven nostaa, kun pitää 1,5 metrin korkeuteen nostaa. Ei sitä jaksa yksin nostaa paikalle, pitää jonkun kaverin kanssa nostaa. Mistähän tänne vettä tullut lantalla? Onko se niin paljon satanut mukaan? Täältä oven alareunasta puuttuu. Eikö se ole oven yläreuna? Yläreunasta puuttuu semmonen kapula. Haljennut tuo puu. Tai eikö se ole hempinen? Ei se ole haljennut, se puuttuu kokonaan. Tää siihen laittaa sopivan kokoinen kapula. Kyllä osaa vettä sattaa, ei oo poutapäiviä ollut pitkään aikaa. Siellä ne. Säiden armoilla. Onko märkää ja kylmää? Tuossa se lämpö on ruvennut pysymään tuolla vähän vähemmän alempana. Tasaantuuko se vielä? Tämä oli tämmönen lyhyt video. Katsotaan mitä toisella kertaa. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanava jos siltä tuntuu.